No niin. Taas on lähetty ja Kyllä. palattu itse asiassa kotoiseen Kotkaan ja viimeksi Kyllä. oltiin Tampereella. Ja turvallisesti päästiin perille sieltäkin ja oli mahtavat kemut, musiikki ja media. Lost in Music. Kyllä. Hyviä keikkoja, paljon hyvää musiikkia ja ennen kaikkea paljon hyviä ihmisiä, mielenkiintoisia ihmisiä, hyviä keskusteluita. Kyllä, mahtavia kohtaamisia. Sitä vartenhan sinne on menty. Mutta taas, kerran kun me oltiin. Ja ei taaskaan olla studiossa suinkaan kaksistaan, vaan ollaan saatu tänäänkin tänne huikea vieras. Hän itseään äsken tuossa tituleerasi moninkertaiseksi ammatinvaihtajaksi tänä päivänä. Ääni- ja pelialan ammattilainen ja taustaltaan myöskin keskellä koronaa valmistunut muusikko ja sitä ennen ollut lähihoitaja. Joten Jaakko Mela. Kuka meillä? Tervetuloa. Nimenomaan. Paljon kiitoksia. Paljon kiitos kutsusta. Oikein mukavaa olla. Mahtavaa, että pääsit ja tää on niinku makea senkin puolesta, että pitkin kesää nyt taas kun tehtiin vähän hommiakin yhdessä, niin oli niinku ihan mahtavia keskusteluja, niin kiva, että päässään nyt puhumaan tälleen julki tätä meidän Kyllä. niin sanotusti asiaa vai shaibaa. Jopa kumpaa. Se oli itse asiassa ihan mahtava, kun ensimmäisen kerran näin tämän, olisiko Instagramista, ja Joo. kuulin sen ohjelman nimen sen kerran, kun me oltiin, niin mulla tuli saman tien Honkalasta mieleen se ehto, kun se kerroit sen jutun, että mistä se tulee. Nauroin ääneen oikein kotoa, se oli hauska. Meillä oli vähän sellainen, varmaan, ei me hirveästi mietittä tämänkään podcastin nimeä, mutta siis se mun mielestä edelleen kuvastaa tätä, mitä me ollaan Kyllä. nyt tässä tehty ja näin, niin nyt on makea, että päässään, ei vain tämän kerran, mutta tällä kertaa niin kuin olemaan sun kanssa tässä näin. Honkala Helviik, ai et. Kesästä on jo pitkä aika. Niin on. Melkein tuntuu, että se oli ihan äsken, mutta kyllähän siitä on jo monta viikkoa. Honkala Helviik. Joo. Se oli teidän joku keksimä. Se taisi olla multa itse asiassa tullut siihen, kun ennen Honkalaa, niin te olitte pedannut ja sitä Honkalaa, että sitten kun mennään sinne, niin sitä hiekkaa löytyy niin vielä joulunakin. Niin. Ehkä voi olla, että joissain vaatteissa on ollut vielä sit hiekkaa tai jossain repun pohjalla Honkalan hiekkaa. Ja sitten mentiin sinne ja tehtiin festarit. Kyllä. Mut ootko sitä mieltä, että piti kumminkin vähän paikkaa, kyllä vissiin vähän röytästiikin. Kyllä siinä jossain kohtaa muistan niitä pitkän päivän iltoja, kun oli siellä niinku vetäisi hanskoi viimeistä kertaa siltä päivältä pois kädestä ja kypärää narikkaa, niin mitä se Sami sanoi siinä jossain kohtaa, että oli aika harmaan näköinen sälli. Niin. Mut tälleen näin, jos hetki puhutaan nyt tästä Honkalasta, ja tämähän on nyt siis Dark River Festivaali, mitä siellä olit meidän firmalla rakentamassa, mutta miten, niinku, tietysti se, että kun sulla on muusikkotaustaa ja näin, ja oot tehnyt, mutta miltä tällainen festivaalin rakennus kautta purku, ja niinku, muuttiko se käsitystä siitä, mitä se todellisuudessa on, vai oliko niinku, avasko vai oliko se sellainen, no tällaista minä nyt ajattelin, että tämä nyt varmaan on, että tämä on tällaista niin sellaista ikuista ojassa kahlaamista. No täytyy kyllä sanoa tälleen yleensä festari-asiakkaana olleena, niin kyllä se aukasi aika paljon silmiä siihen, että kuinka paljon se vaatii taustatyötä ja sitten se niin kun, määrä ihmisiä, mikä siinä on, niin se on ihan uskomaton. Ja sitten niin kun kaikki nämä aitojen laittamiset, siellä oli porukkaa laittamassa niitä aitoja ja sit mitä erikoisempia asioita pääsi tekemään, niin kun, mitä nyt pyöräkuormaa ja eka kertaa pääsi ajamaan. Se oli todella hieno kokemus ja siihen siis oppi sen homman ja se oli ihan uskomatonta se niin kun, määrä työtä, mitä siihen menee. Ja siis sehän on pelkästään se rakennus siinä. Mutta sitten se taustatyö. Mä muistan silloin, kun mä olin haastattelussa teillä, niin ihan mielenkiinnosta kysyin, että kuinka kauan niin tuommoisen festarin, niin missä kohtaa teillä alkaa niin se duuni, niin sanoin, että no se on semmoinen
14 kuukautta. Et 2 kuukautta ennen kuin festarit alkaa, niin aletaan järjestää jo seuraavaa. Ai jaa, okei, selvä. Joo. Meidän suunnittelujänne on vielä aika lyhyt siis. Niin on, joo. Että me vielä tehdään oikeasti vielä aika lyhyellä jänteellä tavallaan siinä mielessä verrattuna. Mutta eikö se ollut aika kiva vetää sit kylmää everstiä sieltä hanasta siellä alueella ja sit niinku, kun tuli niin sanotusti kattoo, että ai tältä tää nyt näyttää. Siis se oli kesän parhaimman makuinen olut, minkä siellä sitten sunnuntaina taisin käydä siellä, niin se oli todella hyvä makuinen olut. Mut se on... Niin ja Sami sanoi hienosti, että on tekijöissä niin sanotusti omistajuutta, ehkä sellainen fiilis ekaa kertaa. Nyt oli sellaisia selleen tekee, että tässä on ripaus sellaista, kun on tullut, kaverit tuli saitille, että jumalajissön, että vedettiin tämä muuten pystyyn, niin se on niinku hienoa, että siihen on siihen omaan tekemiseen semmoinen omistajuus kumminkin, että tässä on tähän on vähän niinku vertaa ja kyyneleet tuohon kentälle jätetty, ja täällä on nyt niinku 2000 henkeä tästä nauttimassa, niin kyllä siinä varmaan ihan hyvä fiilis. Kyllä se oli hieno fiilis nähdä, kun ihmiset oli niinku hyvällä tuulella siellä. Ja sitten jotenkin, kun pari kertaa kävellä sen alueen ympäri, niin sitten tuli semmosia flashbackkejä. Niin joo, tuolla oli noin ja tuolla vähän kastui ehkä sukat ja tässä on tää pohitelta ja tästä vedettiin pyöräkuorma-ajan kanssa ja sitten ei enää uskaltanut, kun vähän tuli vettä jossain kohtaa. Mut noi on sellaisia kokemuksia, niinku, siis itekin läpi oman urani, niin kaikki tollaiset kokemukset, niin ne on tosi uniikkeja. Ja siis se, että ne niinku silmiä avaavia, minkälaisen määrän se duunia se vaatii. Ja että saadaan niin sanotusti 2-3 päivää niin sanotusti huveja kaikille. Niin Kyllä. Sellainen, niin kuin jokainen vuosi Riverissäkin on ollut omanlaisensa. Joka vuosi on aina otettu varmaan 5 metrin harppaus silti monessa asiassa eteenpäin. Ja niin kuin, jos jotain tässä nyt voi julkisesti niin kuin sanoa, niin ihan valtavan iso kiitos jokaiselle, joka meidän naamaa on siellä jaksanut katella ennen festivaalin aikaa ja festivaalin jälkeen ja totta kai niin kuin esituotantovaiheessa ollut niin kuin mukaan, niin kyllä niin kuin iso respekti ja kiitos ja niin kuin sydämestä meidän koko niin kuin toimiston ydintiimin puolesta siitä, että niin kuin se festivaali ei olisi mahdollinen ilman. Kyllä se täytyy sitten sanoa, että se työporukka oli varmaan se, mikä oli niin kuin isoin tekijä siinä, että oli joka päivä niin kuin hauska tulla sinne. Vaikka oli pitkiä päiviä, oikeasti pitkiä päiviä. Ja kuuma ja sitten välillä sato ja tuleeko tästä? Kaiken näköistä. Niinku, siinä oli vähän sellaista Vietnamia. Oli vähän semmoista, mutta kyllä se siis niin kuin itse nähnyt kaiken näköisiä työporukoita ja ollut erinäisissä työyhteisöissä, niin kyllä tämä on niin kuin ehdottomasti yhdestä niin kuin parhaimmasta päästä se niin kuin fiilis, että sieltä tulee niin kuin luottoa tänne päin ja myös se, että tietää, että se työporukka, kenen kanssa on, niin heihin voi luottaa ja että se homma tulee tehtyä, että siellä ei kukaan niin kuin me nojaa lapioon sinne nurkan taakse. Että. Ja niin kuin puhutaan sitten siitäkin, että on kumminkin sellaista, että siinä on aika tärkeää, kun ollaan tekemisissä sellaisten kokonaisuuksien ja rakenteiden ja kaikkien kanssa, että siinä on ihan mielellään, että se olisi sellaista toimintaa, että se parantaa yleistä turvallisuuttakin aika paljon, kun se meininki on. Mutta väitän myös tapahtuma-alalla niin kuin merkittävä osa ihmisistä tekee töitä myös sen takia, että siellä on hyviä ihmisiä. Niin, jos siis kun sitä työtä ei voida muuttaa, mutta sen tavallaan se on niin kuin tommosen ison tapahtuman rakentaminen, se on fyysistä työtä ja siinä on pitkiä päiviä, siinä tehdään tietysti yleensä aika niinku silleen kuitenkin aika tiiviillä työryhmällä, mutta se, että jos sulla on hyvä tiimi, hyvä työryhmä, niin se tekee siitä niinku tavallaan, se poistaa sen sellaisen niinku raskauden siitä, mitä se työ niinku fyysisesti on. Kyllä. Niin sit on paljon kivempi tehdä porukaa, kun kaikki tietää, että okei, me ollaan tässä
me ollaan kimpas tässä näin ja niinku, tätä voi tehdä niinku, niin sanotusti hammasta purren tai nauraen. Ja se tuo sellaisen, niinku, siinä on ihan suuri ero, ja sitten jos se tehdään hammaspurren, niin kyllä sit siitä tuli raskasta. On. Sit vasta raskas tulikin. Mut kuten niinku Santeri alustikin, niin sulla on monta ammattia. Ja niin, en oikein vieläkään tiedä, mikä minusta tulee ison. Toivottavasti nyt tiedän, nyt ainakin tuntuu siltä. Että... No hyvä. Mutta siis sun ensimmäinen ammatti oli mikä? Lähihoitaja. Lähihoitaja. Perustason ensihoitajan koulutusohjelman käynyt. Ja mikä ajo lähihoitajan ammattiin ja minkälaista se oli ja mikä oli niinku, mikä ajo sinut sitten seuraavaa? No, aika sellainen iso kysymys, mutta mennään vähän, pilkotaan sitten vähän matkan varrella. Venähti just 3 tuntia tää. Niin. Ei, lähihoitajan ammattiin varmaan yläasteella, kun tietysti jokainen joka on käynyt murrosiän, niin on vähän hankalaa ollut joskus, niin jotenkin halusi siihen semmoiseen, ehkä vähän semmoinen stereotyyppinen ajatusmaailma, että haluan auttaa ihmisiä. Ja se oli niin kuin se, sitten sen takia siihen ensihoidon koulutusohjelmaan, koska se, niin kuin minä haluan olla läsnä siinä silloin, kun se niin kuin pahin mahdollinen voi tapahtua ja haluan olla siinä niin kuin auttamassa. Niin se oli varmaan se ajatusmaailma. Ja sitten me pääsin sinne ja se on 3 vuoden koulu. 2 vuotta on niin kuin kaikilla samaa ja sitten viimeinen vuosi on se erikoistuminen. Ja täytyy kyllä sanoa, että niissä työharjoitteluissa semmoinen 16- vai 17-vuotias poika, kun menee katsoa sitä loppuelämän paikkaa näihin hoivakoteihin, missä niin kuin ihmiset sitten ehkä odottaa kuolemaa, niin se on aika raskas, tai semmoinen iso pala käsitellä, kun se niin kuin tulee näin suoraan niin kuin päin kasvoin. Niin. Joo, sit voi niinku varmaan niinku kaikki miettiä, että se, niinku se vanhainkoti tai hoivakoti, niin kaikessa karuudessaan tuotahan se sitten on, että sinne on, se on niin sanotusti viimeinen mökki ennen niin sanotusti, kun vaihtaa hiippakuntaa. Niin, nimenomaan. Miten se sitten niinku tavallaan, niin miten sitten kun sanoit, että olet ensihoidon kumminkin, niin mutta se kuului tavallaan siihen silti niin kuin. Joo, siis se ensihoito oli se viimeinen vuosi ja silloin oli poliklinikkajakso, missä mä olin Kotkansaaren terveysasemalla, mikä oli tuossa keskustassa silloin siellä mäen päällä. Ja sitten sen jälkeen olin työssä oppimassa tuolla Sipoon pelastuslaitoksella. Ja se oli kans mielenkiintoinen, kun siellä puhutaan aika paljon ruotsia. Ja se oma toinen kotimainen kieli ei välttämättä ole niin vahva, mutta se on nyt suoritettu tuolla ammattikorkeakoulussa, eli saan laillisesti puhua ruotsia. En kyllä välttämättä osaa sitä niin hyvin. Mutta mies ruotsin. Ai ettien. Iteltä ei pölähä niinku toinen kotimainen niinku millään tasolla. No se kun Jaakko palkataan sitten joskus eduskuntaa töihin joskus konsultiksi, niin tulee sitten, kun katsotaan telkkarista vuonna 2043 sit, kun sieltä tulee hienosti lausuntoa niin tiukasti, mutta hei, yksi lausehan, meidän yksi ministeri tässä just sanoi, että kysykää meidän asiantuntijoilta, niin niin opettelee jonkun tollasen, niin sittenhän se on niinku hyvä. Sitä kyllä vaan jauhaa kaikki. Mut mikä oli sitten, kauan sä olit? Mitä se niinku, kauan sä teit sitä ja miksi sitten tuli niinku alanvaihdos vai? Niin, alanvaihdos. No siis yhteensähän me on tehnyt varmaan joku 5 vuotta lähihoitajan hommia. Niin kuin ensihoitajana minä tein muutamia vuoroja ennen armeijaa. Armeijassa me oli vuoden, niin sitten mulla meni ne luvat vanhaksi. Ja, sitten et ollut lääkintämies armeijassa? En ollut. Itse asiassa mut kysyttiin, että haluaisit siellä lämäriksi. Minä sanoin siellä, että me on nyt tässä 3 vuotta teippailu ihmisiä. Että sehän on sellaista, eikö se ole sellaista burananjakoa? niin, kyllä. Ainakin itse kun oli, siis
kuninkaallisen kuljetuskomppanian kuski tuolla Haminan Pampyölissä, niin siellä kun oli sitten sairaalavuoroa, eli niin, eihän se nyt niinku, eihän se kovin teho-osastosarjaa ollut siellä niinku minulla kuskina ja niillä lämäreilläkään, että kyllä se niinku oli sit puranaa ja ei ollut defibrillaattorinkaan viivasta sykkeelle. Joo. Ei se tietysti näin, niinku, vaikka sitten kun mietitään taas tietysti heidän sit taas kriisiajan tehtäviä ja siihen, niin sitten mennäänkin aika hardcore päätyy. Sitten ei enää puranaa selviä. Harvemmin enää puranaa selvitään. Sanotaan näin, että mieluummin mennään puranalinjaan silti. Joo, kyllä. Toivottavasti ei ikinä. Joo, jotain niinku, en tiedä, katsotteko hirveästi leffoa, mutta itse tykkään, ja varsinkin sotaleffoa, jotain Pelastakaa sotamies Ryan ja sitten tietysti Band of Brothersia. Ja sitten kun se on niinku kovaa matskua siellä, kun niinku granaattia tulee tonttiin ja sitten kaveri, niinku, mikä tää on rintaman lääkäri, kun se siinä arvioi lennosta, että kello on niinku kiire. Ja sitten siellä on niinku silleen niinku, kaveri, kelle ei ole jalkoon, niin rutiinitapaus. Sitten sellainen kello on niinku osa aivoissa näkyy, niin tää on kiireellinen. Ja sitten sellainen, millä on niinku kaikki, niinku, niin lait morfiini ja seuraava. Silleen, niinku, että ei tätä ei edes se on niinku, siinä pitää tehdä niinku aika kovia. Tietysti sodankäynti nyt on nykypäivänä ehkä hieman erilaista, mutta kyllähän nyt kun seuraa tuolta Muolimaa, niin kyllä se pommituskuva on niinku aika karua tuolta. Kyllä siellä on semmoisien asioiden kanssa painitaan, mitä varmaan kukaan meistä ei pysty edes kuvitella. Niin. Ja sitten se, että mitä sieltä sitten jokainen niin se olisi tuo kotiin. Niin, kyllä. Eikä pelkästään niinku fyysisessä mielessä, vaan myös niin enemmän se just se mentaalipuolelle tuo, niin kuin hyvin tiedetään, niin kyllähän aika pitkään kulkevia asioita sit on kumminkin. Kyllä. Viihteellinen maailma on viihteellistä maailmaa ja siellä siinä tilanteessa tehdään sellainen, että se ei ehkä niinku näytä sit todellista, mutta tietysti nykymaailmassa, kun se pystyisi niin sanotusti katsoa sotaa livenä. Niin, kyllä. Niin, mikä on, kaikkea ei pitäisi ehkä pystyä katsoa livenä. Tietysti se, että niinku se tuo sen niinku ihmisille tietoa, mutta mulla on sellainen hauska, mutta ei ole todellakaan hauska, mutta muistan aikaa silloin, kun VTC-tornit tai niihin lentokoneita ajo. Ja se oli niinku kuitenkin jo silleen, että se oli jo aikaa, kun internetistä sitä pystyy livenä katsomaan. Joo. Sen aikaisen modemeen, mutta olihan se niinku aika, sekin on sellaista, että ei sit ole siis oikeasti niinku, se ehkä olisi tehnyt kaikkien mielenterveyden hyvää, että sitä ei niinku olisi ihan niin, se on tärkeä asia, ne on tärkeitä asioita ja niistä pitää puhua, että se ei unohdu ja näin, mutta se, että ei se niinku tee kelleen hyvää, että sit pystyy silleen niin sanotusti liian läheltä tuijottaa. Me olin tosi nuori, kun se tapahtui 7-vuotias, mutta kyllä minä silti niin kuin muistan hämärästi sen, miten se tapahtui. Tai miten se tuli mun tietoisuuteen, mutta en me olin silloin niin nuori, että emme osannut niin kuin, ajatella, että se on, tai yhdistää sitä todelliseen maailmaan jollain tavalla. Että. Ja itse oltiin bändiuran huipulla tuolla noin reenikämpän syövereissä, kun sitten laulajamme saapui reenikämpälle ja että USAhan on hyökätty, kohta tulee sota. Just. Hei, mennään bändistä iloisempiin aiheisiin. Tässä istuu myös basisti meitä vastapäätä. Jaakko Mela, kerro, että miksi juuri kyseinen soitin, miksi basso? Ja mikä tarina on siinä, että miten sit lähihoitaja päätyi loppujen lopuksi konservatoriolle opiskelemaan. Käytännössä sanotaan näin, että sun tilannetta kuvaa kyllä varmaan parhaiten se, että valmistuit työttömäksi niin kuin oikeasti voisi ehkä siinä tilanteessa, jossa itse valmistuit, eli 2020 kyllä. Keväällä. Joo.
näin pääsi käymään, se oli valitettava tilanne, mutta miten sitten päädyin sinne, niin musiikki on ollut aina, niin kuin lapsuudessa asti, silloin kun minä olin 3. luokalla, niin minä aloin soittaa pasunaa, minä soitin sitä varmaan 10 vuotta, ja Vieläks lähtee? on se toimistolla Kotelossa. Kova. Oli se viime kesän kasassakin ja vissiin pariteettiin puhalsin, mutta joo, niin kuin puhuttiin, niin se lähihoitajakoulu ja sitten niitä lähihoitajan hommia ja sitten mun isoveli Erkki, niin sehän kävi konservatorioon ja tapasi siellä tyttöystävänsä ja sitten joskus lyöttäydyin niiden kanssa johonkin pippaloihin uuden vuoden jälkeen ja sitten siellä tapasin mun tyttöystävän Eevan ja hän oli kans konservatorion laulaja ja hänen veljensä on siellä bassolla ja hänen tyttöystävänsä on siellä, niin sitten mä tein 2016, että minäpäs haen sinne laululla ja en päässyt sisään. No sitten mä ajattelin, että no ensi vuonna uusiksi, että ei siinä mitään, ja laululla. Ja sitten mä hain sinne ja pääsin sisään. Ja konservatoriollahan on 2 bändiä per vuosikurssi. Ja meillä oli yhteensä 9 laulajaa ja 1 basisti, Miro. Se kyllä, Kanasen Miro hoiti kyllä hommansa siinä hyvin. Ja no sitten eka vuosi me vedin laululla ja se oli tosi mukavaa. Ja sitten toinen vuosi koitti ja sitten on se ensimmäinen tunti, missä luokanvalvoja tulee ja sitten se sanoi, että mitä vuodessa tulee tapahtumaan ja se sanoi sen jälkeen, että Jaakko jatka tähän näin hetkeksi. Että mitä nyt, että eihän taas vielä alkanut tämä toinen vuosi, että en ole tehnyt mitään. Sitten se sanoi, että minä kuulin, että sinä vissiin tiedät, miten noi basson kielet menee. No, kyllä minä olen joskus soittanut bassoa. Mitä jos tehdään silleen, että siellä vaihdat pääinstrumentin bassoa ja sivuinstrumentti lauluu? Sitten minä olin silleen, että no, työllistymismahdollisuudet niin kuin 1000-kertaistuu, laulava basisti, että joo. No, sitten minä suoritin 3 vuoden bassotutkinnon niin kuin 2 vuodessa. Eli soitin periaatteessa kaikissa bändeissä siellä ja heti jatsiin. No, se oli niinku ensikosketus siihen, että nyt walking bassia ja selvä. Sitten mä muistan vielä, että mä reenasin niin kuin paljon ja tiuhaa tahtia, että mulla tuli siis 4 vai 5 jännetuppituleusta, siis niin kuin näppäimistöä. Ja mä kävin fysioterapeutilla, mä sain sieltä tosi hyvät ohjeet ja sitten kanssa niin kuin sanoin, että järkikäteisen treenaamisen kanssa, että nyt ei tarvitse treenata hirveän nopeasti, kun ei se hyödytä mitään. Ja sitten sain ne paranemaan ja sen jälkeen ei ole onneksi ollut mitään. On siis kyllä hauskaa, että samat naamat, että tosiaan niin kuin sanotaan Mirolle, missä Miro ikinä meetkään tällä hetkellä. Toivottavasti katsottaa, että jaksoa, että ootko Amerikoissa vai Suomessa tällä hetkellä, mutta Mirokin on ollut meillä hommissa. Meidän luottobändi Chauffeur, joka vuosi toisensa jälkeen palaa aina myöskin Honkala Helviikille mukaan. Et näin ne vaan, nämä basistitkin on sitten päätynyt kyllä. Honkalan metsiin. Toi on just tällainen, että jos haluat soittaa bändissä, niin älä ainakaan kitaristiksi. Joo, ei, äläkä laulajaksi. Niin. Et siis basisti ja ehkä rumpali. Joo. Se on aika varma valinta siis toisin sanoen silti, että oli. Joo, meneekö läskipassukin? Olen sitten Miron double bassi joskus koittanut, mutta se on semmoinen työmaa, että ja sit toisekseen se, me on nähnyt, kun Miro roudaa sitä sen läskipassoa, niin se on semmoinen ährääminen sen kanssa, että siinä pitää kaataa jo penkkiä farmarista. Niitähän saa nykyään kaupassa ja siinä missä ei ole sit runkoa. No joo, kyllä. Sähköbasso, niin kuin läskibasso. Mutta sit saa kyllä hienoja ääniä. Niin se on, siis kaikki, jotka osaa sitä soittaa, niin suuri kunnioitus. Kyllä. Ja Mirolle myös tässä kohtaa niin kuin hirveän isot kiitokset, että jakso opettaa minua, koska Mirohan oli aikaisemmin ennen konsaa niin
soittanut jo bassoa paljon, niin tosi paljon häneltä sain neuvoja ja mentorointia siihen tekemiseen. Kyllä. Oliko sitten niinku, kun valmistui, niin teit sä niinku muusikon hommia? Mulla taisi, siis pystyy laskemaan 2 käden sormilla, että monta keikkaa minä on sen jälkeen heittänyt. Mutta sitten kun mullahan piti mennä silleen, että minä olisin mennyt Miroon tuuraamaan siihen humppabändiin. Se olisi mennyt sitten. Mikä on humppabändi? Mikäköhän se oli? Läpivalaisu. Ei ollut läpivalaisu, se oli taisi olla joku tiimalasi. Tiimalasi, ja niillä ei läpivalaisu silloin enää ollut ei ollut Tämä on se. kyllä hyvä, kun meillä tulee näissä jaksoista humppajuttua, joka jaksoon, niin saadaan vähän. Kyllä. Okei. Okay. Sinustakin meinattiin leipoa humppaa muusikko. Se oli näin lähellä, että se olisi mennyt siihen. Ehkä siinä oli joku semmoinen lykky siinä hommassa, että se korona tuli, koska sittenhän meni kaikki. Ei ollut mitään keikkaa. Ja sittenhän meillä, kun konservatorion siinä keväällä on nämä niin valmistumiskonsertit ja kaikki tällaiset, niin me siirrettiin, niin kaikki siirtyi etähommiin. Ja siis me soitin niitä mun niin viimeisiä näitä tutkintokappaleita tällaisia, niin siis Teamsin välitykseen silleen, että mulla on niin pädi tässä ja kotona soittelen vahvistimen kanssa pädin mikrofoni ja Teamsin laatu. Ja sitten kysyn bassomaikalta, että mitä se kuulosti. No vähän pätki, mutta ihan hyvin se vissiin meni. Hyvin on Joo. Mutta valmistuin. Joo. Ja sitten totuus iski siihen, että no emme voi näitä hommia nyt ainakaan tehdä. Ne. Takas lähihoitajan hommia. Ja ne oli siis, mä menin kotihoitoon silloin. Mä olin jo ennen sitä tehnyt jotain keikkahommia käsittääkseni, jos muistan oikein, niin siellä kotihoidossa. Ja sitten menin kotihoitoon ja sitten siinä meni muutama vuosi. Eipäs mennytkään. 2020 ja 2021 minä menin sitten tonne Xampkiin, mutta vuoden ajan siinä olin niin kuin kotihoidossa ja minut vakinaistettiin sinne ja sitten mulla tuli vähän burnouttia siinä, semmonen, siis lähihoitajan hommat ja kotihoito varsinkin, se on tosi mukavaa hommaa. Minä tykkään niin kuin jutella mummojen kanssa, auttaa, niin kuin, ja niillä on hyviä juttuja, siis se on oikeasti tosi mukavaa hommaa. Mutta loppujen lopuksi se jatkuva omia arvoja vastaan niin kuin työskentely, niin ei sitä vaan enää niin kuin jaksanut. Ja sitten me muistan joku aamu menin töihin, niin työkaveri sanoi mulle, että sinä näytät Jaakko siltä, että sieltä on nukkunut silmäystäkään, että pitäisikö sun mennä niin kuin lääkäriin käymään. Joo, se on burnout on aika, se on kova, tai siis se on raaka sairaus, koska sulla itselläsi on täysin riittämättömyyden tunne. Juuri tämä. Että tääkin on itsekin sen päässyt niinku kertaalleen kokemaan ja monesti niinku sanottu, että niinku, et meikäläisen meininki nykyäänkin vähän tuntuu, että on niinku, ei vaan kynttilää polteta niinku molemmista päästä, vaan se on koko kynttilä heitetty takkaa. Ja niinku, mut nykyään se on ehkä itsellä, se on vähän eri asia, mutta kyllä se burnis on niinku semmoinen, ja kun se ei lähde sinusta koskaan, niinku siis silleen niinku 100%, niin tuo on kyllä aika raskasti ja varsinkin sit kun se tulee tolleen noin. Sinä oot niinku viimeinen, kuka sen tajuaa. Joo. Ja sitten siinä on vielä se, että, tai tietysti se on jokaiselle yksilöllinen kokemus, miten sen kokee, mutta jotenkin siinä se, että sitten kun itse jää pois siitä työringistä ja tietää sen tilanteen, mitä nyt on lehissäkin lukenut, että ei siellä niinku ihan hirveästi sitä työntekijää ole, niin ne ihmiset, jotka siitä kärsii, on niinku täysin viattomia siihen. Se oli niinku iso asia, minkä paini siinä. Mutta siinä on, yksinään ei pysty tekemään muutosta. Se ei niinku,
vähän niinku niinku sota ei yhtä miestä kaipaa. Joo, ei. Mut se niinku, et siinä vaan niinku, mut tietysti kun on tunnollinen, niin sitä niinku, sit vaan itse ajattelee niin, ainakin itse silleen, että miten muut pärjäilee, jos minä nyt tästä Mulla just tää työkaveri silloin sanoi, että kuule Jaakko, kun tää ei niinku sinun panoksella tää niinku ei pystys pysyä. Tarkoittaa sitä, että et jos mie lähden tästä pois, niin ei se niinku tätä hommaa kaada, ettei se korttitalo siitä niinku romaha. Ja siinä pitää vähän semmoista, no en tiedä, itsekäs voi olla ehkä vähän väärä sana, mutta siinä pitää ajatella itteensä siinä loppujen, koska sit kun sulla alkaa menee yöunet ja siellä mietit niinku, sulla menee sieltä on iltavuorosta päässyt tai aamuvuorosta päässyt pois ennen kuin sä mietit jo seuraavaa päivää, että mitähän niinku, mitä kaikkea siellä nyt sitten huomenna ja kuinka paljon tulee niinku lisäkäyntejä ja tällaista. Ja siis hatunnosto niille ihmisille, jotka siellä niinku tekee sitä työtä ja pysyy niinku kotelo kasassa sen asian kanssa. Joo, se on niinku ihan meidän, pitää olla kiitollinen, että meillä on toimiva terveydenhuolto ja vaikka se ei niinku tule todellakaan niinku helposti tähän meille, niinku, niin on kyllä iso homma, että meillä on ihmisiä, ketkä sitä työtä jaksavat ja iso kiitos heille. Tää menee tosi tällaiseksi diipiksi nyt tää meidän homma. Kato. Niin, kyllä. Niin. Miten sitten siitä niinku Burniksessa olleesta Jaakosta, niin miten ihmeessä se sit yhtäkkiä päätyy peliohjelmointia opiskelemaan, niin mikä se tarinan tausta on? Ja tietysti siellä peliohjelmoinnin maailmassa vielä niin kuin musan pari, sille löytyy jo loogisempi selitys sitten. Joo, niin se on aika helppo liittää tästä aikaisemmista keskusteluista. No varmaan kaikki nämä tarinat alkaa sillä, että miehän on pelannut aina paljon pelejä. Minä on pelannut aina paljon pelejä, niin se oli, minä olin sitten sen kotihoidon jälkeen, niin minä olin tuolla Vaalimaan raja-asemalla ottaa koronanäytteet lähihoitajana. Ja sitten oli joku päivä vapaa päivä ja sitten mun isoveli Erkki laittaa viestin mulle, että hei, että Xamkissa olisi semmoinen peliohjelmien insinöörin tutkinto, että hän ajatteli hakea. Sitten mä ajattelin, että insinööri, että justiinsa, ja että hae vaan. Ja sitten mulla jäi itselleen kutkuttaa ja muistan vielä, mä laitan Erkille viestin, että haittaako sinua, jos mie haen kanssa. Sitten sanoit Torvelu, että sitä varten hän niinku se viesti laittoi, että hae nyt sielläkin, että se on varmaan ihan hyvä meininki. No sit minä mietin, koska insinööri, niin heti tulee niinku laskukaavat ja matematiikka ja fysiikka. Ja, että aika hankalaa varmaan on, että pääsenköhän minä sisään edes sinne. Mutta sitten minä ajattelin, että no ei se otakaan, jos ei se annakaan, että koitetaan. Pistin paperit sisään ja minä olin sitten suorittanut sen muusikon tutkinnon ja noin 2 ammattitutkintoa sen verran hyvillä papereilla, että minä pääsin suoraan todistuksella sisään sinne kouluun. Nice. Ja se täytyy sanoa, että jos siihen pääsykokeeseen olisi joutunut mennä, niin voi olla, että olisi eri tarina. No, meillä ei olisi välttämättä. Niin. Mutta sitten mä pääsin sinne ja sitten alkoi niinku insinööriopiskelut ja peliohjelmointi ja mietin, että ei juman kautta, että minkälaista tämä peliala on, ei niinku mitään käsitystä. Ja sitten siellä oli hirveästi niinku alkuaikoin juttelua siitä, että joo, että yrittäjiä on tosi paljon, jotain niin kuin, tosi semmoista yrityskeskeistä tämä homma, ja mä ajattelin, että en ole kyllä ikinä niin kuin mikään yrittäjäihminen, että mä menen sitten hain johonkin firmaa töihin ja näin, ja
nyt sitten tässä nuorena yrittäjänä tällä hetkellä. Että niin, mites tässä nyt näin kävi? Niin. Nyt se oli jännä juttu, että miten sitten se musa, no tietysti mulla on muusikon tutkinto ja peleissähän niin kuin kaikessa audiovisuaalisessa tuotannossa, niin ääniefektit ja musiikkihan on hyvin, hyvin tärkeässä osassa ja nuoruudesta tuli kuunneltua todella paljon niin kuin pelisoundtrackeja. Joo. Ihan järkyttäviä määriä. Se oli sitten, mutta se ei ollut ihan ekan vuonna, milloin se niin kuin itselleen tuli se, että tämä on se mun niin kuin niche siinä homma. Nyt teillä on sitten Normo Games. Joo. Pelistudio. Monta teitä on siinä ja niinku, mikä tää niinku... Pitchaa meille nyt startup-yrittäjän. Anna niinku sellainen, niin. Se on hissipuhe. Niin, hissipuhe. Vetäises nyt, että mikä on teidän kuumin tuote? No, Normo Games, 6 peliohjelmoinnin opiskelijaa, perustettu ensimmäisen vuoden jälkeen kesällä ja me ollaan julkaistu 3 peliä, viimeisin oli julkaisijan kanssa ja se viimeisin peli Rifleman, niin se on palkittu 2022 Suomen paras opiskelijoiden tekemä peli ja meidät palkittiin tuolla Finnish Game Awardsilla, mikä on ainut paikka, missä pelialan ihmiset laittaa puvut päälle. Niin. Muuten on niinku hupparikansaa. Ja nyt sitten tehdään meidän 4. peliä, mikä on tämmöinen Kalevala-aiheinen peli ja se on hyvin alkutekijöissä ja ehkä julkaistaan 2026. Ehkä. Joo. Mitä ollaan juteltu tuosta pelialasta ja miten se toimii ja niinku, se on niinku mulla niin utopiaa se, että sit niinku siinä on hirveä duuni. Siis niinku teette siis niitä pelejä pitää tehdä ja mikä niistä sit lähtee ja mikä ei lähde ja mutta se ei niinku se perustuu siihen, että niin ja mieti sit sitä, että se tuloutus ikään kuin loppupeleissä tulee sit oikeesti vasta siinä kohtaa, kun saadaan jakelua ja sitä saadaan jauhaa 3 vuotta kasaan ja siihen pitäisi saada rahoitusta pumpattua niin kuin aina jostain, että millä nyt palkkarahoja olisi varmaan kiva maksella ennen kuin sit saadaan niinku riittävästi sinne taustalle, että siellä rullaa jotain vanhoja projekteja, mistä ehkä tulisi rahaa ja kyllä se alun varsinkin niinku rahoittaminen ja muu, niin voi vaan kuvitella, että kyllä siinä niinku saa aika paljon tehdä duunia. Opiskelijana on siis hyvä aloittaa toisin sanoen. On, joo. Siis se on, niin kun me mietittiin silloin, että keskusteltiin, me tuli alun perin 5, 6 tuli sitten viime vuonna mukaan, niin me mietittiin, että onko tässä niin kuin mitään järkeä lähteä niin kuin yrittämään samalla kuin opiskella, että tähän niin kuin lisää meidän duunia ihan järkyttäviä määriä. Mutta sitten me käytiin muutaman kerran niin kuin lounaalle ja tutustuttiin toisimme, koska eihän me olla kukaan niin kuin tavattu toisiamme ennen kouluun. Ja sitten vaan tultiin siihen lopputulokseen, että nyt on hyvä aika niin kuin harjoitella yrittämistä, koska ollaan opiskelijoita. Meidän niin kuin leipä ei ole siitä kiinni, jos me mokataan joku asia oikein huolella. Nyt voi tehdä niin kuin virheitä, koska meitä oli 5 silloin, ja nyt niin meidän omistajuudet on silleen, että me ei olla niin kuin statukseltaan ei olla statukseltaan yrittäjiä, vaan me ollaan opiskelijoita. Se oli niin kuin yksi asia, mikä niin kuin piti selvittää, että jos me laitetaan niin kuin osakeyhtiö kasaa, niin lähteekö meiltä tuet. Ja ei lähtenyt, ja se kyllä selvitettiin ennen kuin yritettiin, mutta se oli niin kuin se, että okei, nyt lähdetään tekemään. Sitten hattu kädessä opettajille silleen, että sopisiko tämä homma, että me vähän mietittiin tällaista, niin sieltä tuli saman tien, että joo, että ensi viikolla niin nämä Excel-taulukot teette ja nämä niin kuin rahoitussuunnitelmat ja tällaiset, ja sitten ruvettiin tekemään, ja nehän oli ihan siis niin kuin lapsen kengissä, mutta kuitenkin, koska niin kuin sekin pitää vielä sanoa, että kellään meillä ei ollut niin kuin mitään niin kuin yrittää taustaa. Meidän silloinen toimitusjohtaja Niko, niin auton asentaja, sitten meillä on 3 lukiopohjalta, ja 1 heistä on pieneläinhoitaja, ja sitten on meikäläinen, joka on lähihoitaja ja muusikko, ja nyt tämä 6. kaveri niin on siis ammattikokki. Niin. Ja nyt meillä on pelistudio. Niin.
ihmisillä on historiaa. On. Niin, ja sitten hyvät tiimit rakentuu yleensä aika silleen erilaisista palasista ja erilaisista ihmisistä, ja siinä ehkä sitten on osunut tiimin roolit jotenkin kohdalle, että jokaisella on ollut jotain, mikä tuo siihen tiimiin ja siihen jengiin, joka teillä siinä on, niin oman arvonsa. Nyt ollaan niin kuin siinä asian ytimessä siinä, että jos lähdetään perustamaan yritystä ja niin kuin pelifirmaa tai studioa, niin sun pitää tietää, että mitä osaamista siellä tarvit siihen. Ja sitten siellä lähdet etsiä niitä osaajia, ja sit siinä kohtaa siellä mietit, että onko se niinku hyviä tyyppejä, onko niillä samanlaiset tavoitteet tälle asialle, jos ne lähtee mukaan. Et jos ollaan vaan niinku 5 hyvää tyyppiä ja kaikki tekee vähän samaa asiaa, niin ei siitä tule niinku mitään, koska silloin siinä pitää olla se, että jokainen tuntee siinä tiimissä itsensä niinku tärkeäksi osaksi sitä, ja jokainen tietää sen oman tonttinsa. Jos minä en olisi käynyt muusikon tutkintoa, niin ei ne pojat olisi tullut minua kysymään niin kuin firmaa, että tulisitko meille audiokaveriksi sinne. Mutta on se niinku pakko sanoa tavallaan omastakin opiskelijayrittäjyystaustasta, vaikka se, että silloinen Pro Akatemian päävalmentaja Tanja Tirri Verho sanoi hyvin, että kun me korona-aikana ollaan aikanaan Pro Akatemian osuuskuntamuotoisia tiimiyrityksiä perustettu, jotka jaetaan niinku vielä tavallaan sen pohjalta, että tehdään niinku Belbinin tiimiroolitesti ja käytännössä niinku ilman pärstäkerroin, että niin sanotusti lyödään vaan samaa porukkaa, katsotaan, että rooleja olisi mahdollisimman tasapainoinen määrä ja käydään yrittämään ihmisten kanssa, jotka oikeasti oltiin nähty niinku ihan muutaman kerran liven. Ja sitten kumminkin tuossa, niinku, kun laitettiin niin tiimiyritys tuossa nyt alkuvuodesta eteenpäin ja sitten niinku mietittiin, että no, nyt kumminkin niinku muutama 100 000 tuli liikavaihtoa jostain raavittua ja muuta, että on se kumma juttu, että miten niinku sit kun ne vaan silti sulla on oikeanlaisia ihmisiä, niin kummasta sieltä alkaa niinku jopa tollaisessa kontekstissa, että vaikka ei ole mitään niinku sellaista selkeät liikeideaa, niin kummasta sieltä alkaa vaan niinku asioita myös syntyy, että kyllä siinä jännä voima on, niinku, kun saadaan oikeanlaisia ihmisiä vaan yhteen. On, ja siis tällaiset niin kuin ympäristöt, niin kuin tämä koulu ja nämä, niin ne kyllä niin kuin vetää puoleensa sitten semmoisia ihmisiä, jotka niin kuin, että se on hyvä paikka etsiä tällaisia tyyppejä, jotka on niin kuin yrityshalusia ja tällaista. Totta kai siellä on siis semmoisia ihmisiä, jotka ei niin kuin halua, ja se on ihan täysin ymmärrettävää, ei tämä ole niin kuin kaikkien juttu. Mutta se on niin kuin hieno juttu, että sieltä löytää ihmisiä. Ja tuollaisen alana varmasti niinku, mikä, Suomessakin on niinku isoja pelitaloja ja tehty niinku niin sanotusti unicorneja on lähtenyt täältä näin. On. Ja mutta se, että se määrä, niinku jos ajateltaisiin vaan, että sieltä koulusta valmistuttaisiin vaan sitten sellaisen niinku isojen firmojen palkkalistoilla, niin kyllä tuolta niinku aika paljon ihmiset valmistuu vuositasolla, niin ei varmaan niinku millään olemassa olevalla isolla pelifirmalla ole tarvetta siihen määrään, niin tarvii uusia. Ja toi on niin ulalla tästä liiketoimintamallista. se on niin kuin Santeri sanoi tuossa, että kun sitä tuotetta, mitä sitten niin kuin myydään, niin sitä tehdään monta vuotta. Niin. Ja sit se laitetaan myyntiin, ja todennäköisesti se ei tuota rahaa. Siis niin kuin, jos mä katsoin, että viime vuonna pelkästään Steamiin julkaistiin 15 000 peliä. Se niinku... Tämä on niinku yksi alusta. Niin. Sitten on pleikkari, mobiili. Se on niin kilpailtu paikka, että se on aika vaikea sinne väliin saada tavaraa. Joo, sieltä uutta Angry Birdsia lähdet tavoittelee ja kuinka pitkä se sen pelin life cycle niinku voi olla. Niin, siis pelien niin kun elinkaarihan on hyvin lyhyt. Siellä julkaiset sen, sitten tulee latauskertoi ja sitten se todennäköisesti siis se laskeeko lehmän häntä se, kun niitä pelejä tulee niin paljon ja se on niin kilpailtu.
Mutta se rahoitus just on siinä, että sä pitchaat sen sun pelin mahdollisesti vaikka sijoittajille. Sitten on julkaisijoita. Julkaisijat on vähän niin kuin, voisi miettiä niin kuin kirjallisuudessa näitä kustantajia. Eli ne niin kuin, julkaisija maksaa pelistudiolle, että me maksetaan tämä devausaika ja sitten he markkinoi sitä. Et jos miettii meidän tiimiä, niin meillä on 3 koodaria, sitten 2 visuaalista kaveria tekee graffaa ja sitten meikäläinen hoitaa audiot itsekseni. Mutta meillä ei ole markkinointia, niin sitten julkaisija hoitaa sen puolen. Ja nyt jos joku on katsonut vähän uutisia, mitä niin kun pelialan rahoituksilla on tapahtunut nyt, niin nehän on niin kun tosi niin kun tiukassa. Ei jengi ei oikein rahaa, ei vissiin niin kun liiku niin paljon kuin jos miettii koronavuosia. Niin totta, koska ihmiset on lukkiutuneet kotoa, on ollut aika kuluttaa niinku, tavallaan eri tavalla. Mutta jotenkin mun mielestä pääsit sellaiseen niinku, silti, niinku, kun puhutaan vaikka koulusta ja koulumaailmasta, niin mun mielestä sanoit hirveän hyvin. Se on ihan hirveän hyvää aikaa, ihan sama missä koulussa oot, niin nimenomaan kokeilla, löytää se oma tapa oppia, epäonnistuu, kaikkia tollaisia, mitä ei kouluun ehkä normaalisti liitetä, mutta toisaalta yhtä lailla minä niin itse haluaisin sitä korostaa just, että jos se jonkun hyödyn siitä otat, niin ota nyt hitto ne ihmiset ja ne verkostot, ketä sulle niinku, plus se, että opiskelijakortin, mitä minä niinku tälleen yrittää niinku silleen mietin, että mitä niinku vähän kaduttaa tälle jopa jälkikäteen, että olisi pitänyt käyttää vielä paljon enemmän, koska niinku, kun yrittäjä-opiskelijan laitat viestiä firmoihin, että voiko tulla käymään, niin lähtökohtaisesti vastaanotto ei kovin heikkoa, mutta jos nyt tästä penkistä laittaisi nyt tässä nykyisessä niinku roolissa lähtisi tykittelee. Voisin me tulla vähän katselemaan, miten teidän firmasta on liiketoiminta. Voisin vähän tulla opiskelemaan ja sitten voisin vähän kilpailla. Niin, ja sitten se just esimerkiksi, että esimerkiksi pyydettiin erittäin ison suomalaisen festivaaliyrityksen niin kuin promoottori kertoo, ja se läväyttää ja kertoo silleen, että en usko, että varmasti, jos nyt kysyisin, niin ei varmasti niin kuin tulisi samalla tasolla, mutta sitten taas siinä roolissa, niin tavallaan sitä haluaa kyllä kaikille opiskelijoille toivottaa, että käyttäkää nyt hitto se kortti, että laittatte joka paikkaan, minne ikinä tekisi mieli mennä, laittatte viestiä ja kysytte, voidaanko tulla käymään, me ollaan tällainen porukka, meitä kiinnostaa tällaiset asiat, ja totta kai siinä voi salainen sivuagenda olla, että ei tarvitse välttämättä kertoa, että meillä on firma jo pystyssä ja tehdään tällaista kaikkea, mutta silleen, että sieltä saa aika paljon täkyä ja hyviä ajatuksia niin kuin matkaa. On. Siis toi on niin kuin, mitä me ollaan niin kuin opittu nyt opiskelijayrittäjinä, niin teilläkin on kilpailtu ala, mutta meidän, niin kun, mitä me ollaan itse koettu ja kuultu, niin peliteollisuus Suomessa, varsinkin Suomessa, on hyvin avoin. Et voi mennä kysymään keneltä tahansa, että hei, me ollaan tekemässä tällöstä, että onko jotain niin kun jeesiä. Niin sieltä tulee, että joo, totta kai, että ei ole mitään semmoista, niin kuin, tai mie en ole ainakaan, tai varmaan puhun Normagensin puolesta kaikkien, että ei ole koskaan tullut mitään semmoista, niin kuin, että ei me vititte teille kertoa, koska te olette kilpailijoita. Tällaista ei ole ollut niin kuin missään kohtaa. Mutta sitten taas varsinkin, no jos joku opiskelee pelialaa, niin tapahtumat on just verkostoituminen. Otat ne luokkakaverit, verkostoidut niihin, sun opettajia, ja sitten jos sä pääset tapahtumiin koulun kautta. Me oltiin tänä kesän Malmössä Nordic Games, mikä on se Euroopan suurin, ei Euroopan suurin, vaan Pohjoismaiden suurin pelialan tapahtuma. Niin oltiin siellä, me saatiin koulut liput sinne, ja nyt me oltiin viime viikolla, ja sitten viime vuonna oltiin Pocket Gamer Helsingissä. Ja siellä niin kun tutustuttiin ihmisiin ja niin kun se oli todella siistiä. Ja meillä ei ollut, siis me mentiin sinne Nordic Gameen ja meillä ei ollut mitään niin kun semmoista näytettävää periaatteessa meidän uudesta projektista, koska se oli niin alkutekijöissä. Kyllä. Meidän agenda siellä oli pelkästään harjoitella sitä, että miten se verkostoituminen siellä tapahtuu. Ja se ei tapahdu siellä venueilla.
Siis siellä, missä on se tapahtuma. Sitten kun se menee kiinni, niin siellä ollaan selvitetty, että okei, ootte sitten menossa johonkin tämän jälkeen. Ja, no me mennään tonne noin ja tuu messiin. Ja, no sitten mennään ja sitten siellä niinku jutellaan ja saadaan niinku hierotaan ja vaihdetaan LinkedIn connectioneita ja tällaisia. Joo, se on ammattilaistapahtumis ihan tämmönen niinku ylipäätään niinku se on jotenkin se virallinen osuus on vaan semmoinen niinku mahdollistava alusta ja se kaikki muu kehkeytyy sit siinä. Joo, siinä on se virallinen osuus ja tällainen ohjelmallinen osuus, niin tietysti se, että kun se liittyy sun alaan siihen näin, niin totta kai se kiinnostaa sinua ja näin. Mutta se ei ole se syy, miksi sinne niinku lähet ja mitä just meidän alalla, meillä on pari isoa ammattilaistapahtumaa, mitkä nyt sitten osa liittyy enemmän niinku live-puoleen ja osa liittyy enemmän sit siihen musiikkiteollisuuden puoleen, mutta siis molemmat on sellaisia, kyllähän se siellä illassa on sitten se sun. Mutta toisaalta just se, mitä me taas sit niinku asiakkaille yritetään myyä, vaikka niinku tapahtumatuotantoyrityksen, niin tietenkin sit virallista osuutta ja sitä me ymmärretään hyvin, että se mahdollistuu se niinku kohtaamista muut paljon myös sen itse virallisen osuuden ulkopuolella, koska ei ne ihmiset taas, jos ei sitä olisi, sitä tapahtumaa, niin ei ne vaan niinku mystisesti keräänny yhteen ja se voima tavallaan pitää nähdä siinä, eli ne tavallaan tukee toinen toisiaan sitten niinku hyvin onnistuneessa tapahtumassa, nehän on niinku nivottu yhteen ja se tavallaan tukee puolin ja toisin se niinku kokonaisuutena se, että sitä voi tehdä niin sanotusti sitä verkostoitumista voi tehdä niin sanotusti ohjatusti tai ilman ohjausta. Kyllä. Ja se on paljon, mitä me puhutaan meidän asiakkaille, että tietysti se, että pyrittäisiin tekemään sitä ohjatustikin, niin kun, että saataisiin se, että sulla on tehdään hyvä tapahtuma ja tehdään siihen hyvä niin se myös se tapahtuman jälkeinen hetki, niin silloin saadaan siihen mahdollisimman iso value. Ja varmaan olette puhunut ääni käheenä Malmössä. Voin sanoa, että se siis ulkomaan matka hyvien ystävien kanssa, 4 äijää pienessä hotellihuoneessa, ei ilmastointia. Se oli kokemus. Mutta kyllä se siis hyvin niin kun raskas reissu silleen henkisesti, koska sun pitää koko ajan olla semmoisessa niin kuin vastaanottavassa ja sitten semmoisessa just näitä hissipuheita koko ajan kaikille ja olla semmoisessa niin kuin iloisessa fiiliksessä. Ei niin, että se olisi niin kuin, että pitäisi pakottaa itse semmoiseen, että nyt mulla on hyvä fiilis. On oikeasti hyvä fiilis, mutta se on, kun 5 päivää se kestää, niin kyllä sen jälkeen on aika puhki. Kyllä jotenkin tuossa startup-maailmassa ylipäätään, että se, että kun oot joku useamman päivän tuolla niin kun jossain tapahtumassa ja on niin kuin paljon tuttuja siinä maailmassa, niin kyllä se niin kun kuulee sen, että joo, nyt meni tuolla 4 päivää, niin on aika sosiaalinen patteri, aika finaalis, niin ymmärtää sen aika hyvin, että minä arvostan varsinkin niitä tällaisia verkostotoimijoita, jotka näitä fasilitoiti, jotka näitä tapahtumia ja tekee, on se mahdollistava voima. Se on niin kuin ihan jäätäviä niin kuin verkostoja ihmisillä. Me niin kuin joskus, niin kuin, miten ne niin kuin pyörittää ton kaiken ja jotenkin, niin kuin vaikka tietää, että itsekin meilläkin on paljon niitä, mutta vielä niin kuin silleen katsoo tosi paljon tiettyjä tyyppejä ylöspäin silleen, että millä niin kuin riittää jotenkin se. Että. Itsellään varsinkin, kun sosiaalinen patteri on, niin kuin siis se on todella rajattu. 3 naan. No joo, ei laita. Eikö se ole D-patteri? Niin ei ole D-patteri, vaan niinku aika pieni 3 naan sormiparista, mini-sormiparista. Mutta se niinku se tavallaan se, kuinka paljon se siis niinku imee. Tietysti se, että niinku sit energiaa, että se sulla ei ole niinku siis sulla ei ole mitään annettavaa enää sitten kun se patteri loppuu, että ei pysty puhumaan oikein mistään. Joo. Ei edes niinku siellä omissa,
niin sanotusti kotijoukoille. Joo. Et se on aika raskas, mutta tietysti se, että ainahan omasta jutustaan on hauska jauhaa. On. Niin kyllähän se, niinku, se sen kautta niinku, se tulee se... On siis mukavaa se on, niin. oikeasti. Kyllä. Joo, ei se ei niinku... Se, että jos joutuu se ihan... Että mees nyt tollaiseen viitekehykseen, että... Ja sit oot 3 päivää siellä. Ja jos ei sit niinku saa, totta kai jos ei sit saa niinku mitään irti. Mut hei, aika on taas juossut ihan hirveän nopeasti niin ja meillä on ollut tapana jakson päätteeksi. Mun 2 kysymystä. Tietenkin halutaan varmistaa, että onko jotain, mitä jäi vielä sun mielestä sanomatta. Ja toinen kysymys on se, että koska me halutaan tietenkin jatkaa tätä sarjaa ja saada tänne paljon lisää uusia mielenkiintoisia kasvoja, niin kenet sinusta meidän pitäisi kutsua tänne mukaan? No, paljon jäi sanomatta, mutta kiitos ensinnäkin, että kutsuitte minut tänne. En keksi mitään niin kuin muuta tähän sanottavaa enempää, vaikka jäi paljon sanottavaa. Mutta kuka sitten tänne kutsutaan, niin mietin aika pitkään sitä, koska tiesin, että tämä kysymys tulee, ja päädyin semmoiseen kotkalainen lauluntekijä ja laulaja kuin Stella Kristiin. Aika kova. Aika hyvä. Laitetaan tuonne Joo, mietintämyssyyn. Kyllä. Joo, Stella on tehnyt pitkän tai ison uran jo On. Niin, musiikin alalla. Joo. Ja nimenomaan ehkä sen takia, kun aina kun Stellan näkee, niin hymy on niin kuin ensimmäinen. Ja siinä hyvä fiilis. Ihan oikeasti. Se on auttanut, tiedän monia ihmisiä niin kuin kaiken näköisten asioiden kanssa ja laulun kautta. Ja munkin lauluopettaja ollut. No niin. Niinpä. Joo, toi oli kyllä tosi hyvä heitto. Niin tämä laitetaan korvan taakse. Mut hei, kiitos, että pääsit paikalle. Kiitos juttuhetkestä. Ja meidän kuuntelijoille, katselijoille, niin kiitos, että olette jaksaneet näitä jorinoita kuunnella. Ja edelleen toivotaan, että jaksatte. Meillä vahva lupaus on, että kyllä tässä nyt niinku vielä eteenpäin. Teitä on ollut kuukauden, me ollaan nyt, tää on nyt viides jakso, me ollaan kuukausi ollaan grindattu nyt vähän reilu ja kyllä teitä tuolla somemaailman klippejä on katsellut yli 50 000 ihmistä, että niinku on se jotenkin olemme ällistyneitä, ja tämähän on myös niin kuin näin rehellisyyden nimissä, niin Samin kanssa tuossa todettiin, että tämä on meille myös vähän kokeilua ja opettelua, ja halutaan vähän tietää, että miten onnistuu. Pölähtääkö meiltäkin tämmöinen juttu niin sanotusti, että tämä on mielenkiintoinen kokeilu, ja katsotaan, mihin tämä johtaa. Mut ensi kertaan katsotaan, kuka on ensi viikolla. Niin, kuka istuu penkkiin ensi viikolla, mutta hei, se on siihen saakka. Morjes. Moi. Moro moro.